omatoimijaksolla, niin jokainen pystyy keskittymään ehkä niihin painopisteisiin enemmän, mitä itse haluaa, ja mahdollistaa tietysti sitten vähän niin kuin vapaa-aikana olla sitten enemmän perheiden ja kavereiden kanssa, jokainen omilla kotikonnuillaan, ja varmaan tekee meille kaikille ihan hyvää olla hetken aikaa eros toisistamme, niin sitten on taas elokuussa kiva palata yhteen. No eihän se siitä hirveästi muutu, että ainakin henkilökohtaisesti silloin kun kausi loppuu, niin silloin muutaman viikon itse koitan pysyä niin kuin normi-ihmisen arjessa, että en urheile ja muutenkin voin syödä vähän eri tavalla ja näin, mutta kyllä sitten kun kausi lähenee, niin kyllä sitä niin kuin haluaa, ja se on niin kuin elämäntapa, että ei se hirveästi siitä miksikään muutu. Että samalla tavalla treenata, ehkä sitten siinä voi jonkun pätkän vähän lomaillakin tuossa välissä, mutta ei se hirveästi siitä muutu. No mä tykkään pyöräillä tosi paljon ja sitten pelata sulkapalloa ja ihan näitä. Kyllä mä tuossa jäälläkin tuun käymään ihan. Että aika samalla tavalla, mitä mä oon tässä nyt toukokuun alusta itse tehnyt, niin varmaan sama kaava jatkuu. No joo, kyllä me voi olla, että jotain ja saatan ehkä joskus vähän tyrkyttääkin jollekin ohjeita, mutta nyt meillä on siinä myöskin ammattilaisia, niin mä saan ehkä rauhan siinä. No kyllä, mä oon tosi kiinnostunut niistä ja koitan tietysti ottaa kaiken hyödyn, mitä voin saada, ja kilpailuetuna vastustajiin tietysti täytyy kun ikää tulee, niin ottaa kaikki keinot käyttöön, mutta on niin kuin yleisestikin kiinnostunut siitä ja omasta hyvinvoinnistani, että olisin ihan käyttökelpoinen kaveri niin kuin myös jäähallin ulkopuolella.